Mitä sinä haluaisit tehdä, kun sota loppuu? Soittaa pianoa ja piirtää. Taiteilija. Touko Laaksonen. Hei, sun pitää löytää joku ihminen elämääsi. Mulla oli sellainen sodassa. Joku Lotta vai? Hävittäjä lentää. Onko tämä teidän? We used to put scum like you into concentration camps. Pala paperia. Ei se ole vain palaa paperia, se on atomipommi. Have to have a hard on, then I know it's good. Have you published this in Finland? It will be easier to publish this in the Vatican. Kaikkeen pitäisi nähdä nämä. Mä en ole mikään vapaustaistelija. Touko, mitä tää nyt on? Tuli yhtäkkiä mieleen, että on aika siirtyä eteenpäin. Kuulitko, että me ollaan perustettu oma moottoripyöräkerho ilman moottoripyöriä? You're gorgeous. Can I draw you? Welcome to California, Tom. You might go to prison for this. Aren't you afraid? We are the children of beautiful Mother Nature. We homos, fetishists, women and men, straight and gay, all yearning to love.